tänään vieraanani on Akilleen maalivahti kolmikosta. Körkkö Veikka on täällä minun kanssani mukana tänään hieman jeesaamassa minua. Veikka, tervetuloa tänne selostamaan ja koitetaan tsempata ja pärjätä. Kiitos, kyllä, näin tehdään. Ja näin ottelun päätuomari vihelsi pilliin ja Akilles lähtee rakentelemaan ensimmäistä hyökkäystään. Kaivola Irtamo ottaa siitä keskeltä pallon ja jakaa sen todennäköisesti takas alas ja lähdetään uudestaan hyökkäämään. En tiedä, Veikka, sitten, että onko Oulu omalla täydellä rosterilla mukana tänään Porvoossa. Kyllä mä luulen, katsoin tuota kokoonpanoa, niin näyttää siltä, että kaikki pitäisi olla mukana, parhaat pelimiehet. Niin kuin kenttäkuulutuksesta kuultiin, niin Akilleen tolppien välissä seisoo tänään 20 Lukas Talberi ja Olssilta tänään tolppien välissä 24 Jere Penttilä. Näin veskarit on lueteltu ja takas tähän otteluun. Kaaripallolla lähdetään hakemaan pitkää palloa sieltä, mutta taitaa olla paitsio. Joo. Kyllä. Minusta on tänään mielenkiintoista seurata ensimmäistä kertaa, mitä minä näen Bändyliigassa, niin Akilleen uusi vahvistus, 82 Rasmus Fridolfsson. Katsoo, miten hän pärjää tässä pelissä. No, se nähdään sitten ottelun lopussa. Olssi lähtee rakentelemaan omaa hyökkäystään. Jukki Nordström katkaisee sieltä loistavasti. Kaivola jälleen. Nappi Larsson viheltää Söderberg pilliin ja Akillekselle vapaa lyönti. Ketä lähtisit, Veikka, tänään seuraamassa Olssista? Kyllä se on tuo numero 9 Dolket, se on ollut viime vuosina hyvä pelaaja. Joo, kyllä, ihan samaa meinasin sanoa itsekin. Ketä Akilleksesta lähtisit seuraamaan? No kyllä, numero 35 Otto Huopalainen on aina mielenkiintoinen seurata tuolla kentällä, mitä hän tekee. Joo, ja itse sanoin tuossa äsken kanssa, että 82 Friddeä minä mieluiten haluan myös seurata tässä ottelussa hänen vahvaa luistelua. Kyllä. Ja hei, tänään pitää toivoa, että Irtamota jäähyjä. Mikkelissä päästiin 0 minuutteihin. Kyllä, toivotaan, että tänäänkin on samat minuutit. Ja hei, ottelun ensimmäinen kulma ja nyt katsotaan sitten, kuka Akilleksesta vihreäpaitaisista sitä lähtee sitten antamaan. 29, se on Dante Lindblad. Ja sitten, näetkö, Veikka, kelle se pallo sieltä sitten tulee? Ja katsotaan. Kettunen laukoo. Kettunen, maali. Siellä maali. Kyllä, 3 minuuttia pelattu ja Akilles laittaa Olssin maaliverkot töttörölle ja tilanne on 1-0. Ja se oli Kettunen maalin tekijänä kulmasta. Peli on avattu. Hyvä maali tähän alkuun. Ei voi hienompaa bändykeliä olla tänään. Aurinko paistaa, jää on loistavassa kunnossa ja Bändyliigan ottelushow on käynnissä. Ols lähtee hyökkäämään takaa ajosta 1-0 tappiolla. Pelihän ei todellakaan ole vielä pelattu. Aika hyvä olisi ollut syöttö. Ja yksin läpi sieltä. Näin. Numero 88, taitaa olla Tatu Ruotsalainen. Kyllä, Tatu Ruotsalainen täräyttää sieltä tasoitusmaalin. Tilanne 1-1. Aika nopeasti aukesi toi peli tosta aloitussyötöstä. Joo, vähän oli turhan auki tuo meidän alakerta tossa. Joo, nyt ei ollut kyllä Karlqvistin puolustusporukka oikein hereillä. Katsotaan tuosta hidastuksesta. Tuolta lähtee. Vähän varkain sai sen pallon vai? Joo. Ei voinut Talberi tolle maalille mitään. Ei. Eli 1-1. Tosiaan pelataan Bändyliigan alempaa jatkosarjaottelua Porvoon Akilles vastaan. Oulun Luistin seuraajatilanne on 1-1, kun Akilles lähtee Irtamon johdolla rakentelemaan hyökkäystä Olssin puolustusalueelle. Tuo syöttö menee pitkäksi ja maalivahti Penttilä lähtee sitten avaamaan peliä niin kuin avasikin lyhkäisellä heitolla siinä tai jätti suorastaan pallon tuohon jään pintaan.
Kyllä se Olssi jaksaa piristää, tai siis pyristellä vastaan vaan, että ei se helpolla anna voittoa tästä ottelusta kyllä. Että Ei. Nappe Larsson, onko 70, on. Kyllä. Näkee tyylistä, niin kuin Seppo Jolkkonen sanoisi. Tiusasen Aatu siinä hyvä katko, saatiin Olssin hyökkäyspeli poikki ja Olssille vapaa lyönti tuolta omalta puolustusalueelta. Jälleen hyvä Tiusaselta, erittäin loistava katko siihen, vaikka ei saatukaan palloa itsellemme, mutta edelleen Oulu lähtee hyökkäämään sieltä omasta puolustusalueelta ja nyt on aika hyvä karvaus, Veikka. Joo, korkealta ottaa Akilles tällä hetkellä. Se on hyvä vaan. Mutta sieltä niitä vaarallisia hyökkäyspään tilanteita voi sitten aukea, niin kuin äsken nähtiin. Nyt taisi olla Juki Nordström, hyvä pallonriisto siinä. Vielä pysyy Akille, ei pysy. No se Olssi rakentaa sieltä rauhassa. Aika näppärästi pallo liikkuu ja alas ja uudestaan ylös sieltä. Nyt ei nähnyt kaveri mihin syöttää. Hyvä katko Irtamalta, loistava katko. Ja Larsson jakaa sen Karlqvistille ja Karlqvist seuraavaan laitaa. Onko pelissä vauhtia, Veikko? Kyllä, tässä näyttäisi nyt olevan Joo. pojilla hyvä jalka. Tulee varmasti vauhdikas peli. Joo. Vaikka keli on mitä parhain bändyottelulle, niin silti olen hieman vähän pettynyt, kun yleisö on näin vähän, mutta se on varmaan tuttuun tapaan se, kun tappio tuli keskiviikkona siellä Mikkelissä, niin ajatellaan, että ei viitti lähteä, mutta keli on loistava. Ja tietysti ajankohta voi olla vähän huono, kun on totuttu, että kello 17.00 ne pelit alkavat täällä perinteisellä pallokentän tekoja ja radalla. Ja nyt poikkeuksellisesti tänään kello 14. Ja jälleen Olssi sieltä rakentaa alakerran kautta tuota peliään. Nyt yritetään pitkällä pallolla siinä. Akilleksen vapaa. 23, onko se toi? Nyt se on 25, on Pitskin. Joo, Pitsinki, joo. Kaivola, Nordström, Karlqvist. 35, se on Svennas. Huopalainen on 35. Ai Huopalainen 35, niin onkin jo. Svennas on 36, joo. Juuri tätä tarkoitin, että on hyvä, että on kaksi silmäparia täällä ylhäällä katsomassa. Irtamo jälleen. Hyvin tulee, ja taitaa tulla ottelun ensimmäinen jäähy, se tulee keltasiniselle joukkueelle Olssille. Ottelun päätuomari Söderberg näyttää kampitus ja taitaa olla 10 minuuttia. Kyllä. Näin saadaan yhden miehen ylivoima ja aika hyvistä kohdasta tuo hieman kaare tai sanotaan nyt hyökkäysalueen alapuolelta. Niin kuin tässä on viimeksi puhuttiin, että yhden miehen ylivoima ei vielä ihan ole semmoinen ratkaiseva, mutta kaksi rupeaa olemaan jo aika paljon. Ei saa Iisakki Kaivola laitettua läheltä sisään. Joo, hyvä yritys oli. Mutta hei, Akilleksen toinen kulma. Näetkö sieltä kuka menee antamaan sitä, onko?
Se on Dante Lindblad, 29. Ja sitten katsotaan tuolta kaarelta, ketä sieltä haetaan lyöjäksi. Ei saanut kukaan lyötyä palloa. Ei, se taisi mennä muuriin päin. Ja hyvin katkoo Otto Huopalainen sieltä. Olssi Vapari puolesta väliin kenttää. Menee pitkäksi ja Talberi avaa lyhkäisellä heitolla Larssonille pallon, siitä sitten Nuuström. Se on Fridde. Lähtee. Ai kun jätti taakke ihan vähän huolimatonta syöttöä tommoinen. Joo, oli vähän huolimaton syöttö. Niin. Tulee niinku selkää. Kyllä. Onko se Huopalainen taas? Joo. Joo. Sieltähän sai hankittua kolmas kulma Akillekselle. Eli Vapari taas oli. Ai Vapari? Joo. Riedelsson siellä juttelee linjatuomari. Onko se Turpeenniemen kanssa jotain sanomista sieltä? Siitä tuli jäähy. Siitä taas tulla jäähy, joo. Jäädään kuuntelemaan mitä kenttä selosti. Se meni nyt ohi kyllä täältä VIPistä. Riedelsson hieman turhautuu tuolla jäähypenkillä. Nyt ei tiedetä mistä se tuli, mutta kohta se tiedetään. Eli siinä meni se miesylivoima. Irtamo jälleen. Väkivaltaisuudessa saa Fridde siitä jäähyn ja näin joukkueet ovat tasalukemissa jälleen. No hyvin Akilles painaa kyllä nyt päällä. Huopalainen pelaa alas. Larsson Kaivolalle. Karlqvist. Kettusta haettiin siinä, mutta Olssin puolustus on hereillä. Ne ottaa aika näppärästi pois noita pitkiä syöttöjä tuosta. Hyvä katko. Hieno syöttö. Oliks maaliheitto? Joo. No, se on Akseli Laakkonen. Laakkonen on 16 jo. Joo. Hyvä katko jälleen tuolta Irtamolta. Se oli Akilleksen Vapari ja Larsson lähtee sieltä pyörittämään tätä hyökkäystä. Tiusanen, Kettunen. Hieman pitkäksi menee. Tiusasta haettiin siitä keskeltä, mutta ei aivan. Jälleen Kettunen syötön katkoja alas Irtamolle. Irtamo Larssonille. Larsson vaihtaa puolta Irtamolle täydessä vauhdissa. Kaverian loistava syöttö olisi ollut Kettuselle. Muutama potku lisää, niin se olisi ollut lavassa. Mutta jääpallo on nopea laji. Hyvä yritys.
Ja vuorostaan Olssi lähtee rakentamaan omaa hyökkäystään. Ja alas. Tosiaan pelataan Bändyliigan jatkosarjoja. Tuossa ylemmässä jatkosarjassahan pelaavat sitten 4 joukkuetta. Myös kaksinkertaisen sarjan sieltä pelaavat Jipsi, IFK, Veiterä, Narukerä. Veikka, pitää sanoa, että IFK on nostanut hirveän tason. Ja samaan aikaan oranssipallo on jo siellä Akilleksen maalialueella. Kulma tulee, Olssin ensimmäinen kulma. Niin, sanoin sitä IFK:sta, että nostanut hirveästi tasoa. On tällä kaudella kyllä ollut todella hyvä joukkue. Että ei varmaan moni olisi osannut odottaa, että IFK on noin korkealla sarjataulukossa. Joo. Talberi taisi torjua ton vedon vai? No, se meni jo se tilanne. Olssin kulma. Se meni huti. 21 Niskala siinä oli lyöjä vuorossa, mutta löi huti pallosta ja Talberi aloittaa sen maaliheitolla ja Laakkonen lähtee rakentelemaan. Kettunen vuorostaan yrittää tuoda palloa ylös. Larsson. Huopalainen vetää siitä. Se on kyllä vahva luistelija. Menee röyhkeästi vaan maalille noin. Kyllä, ja ottaa sieltä Akilleksen. Jälleen kulman ja se on Akilleksen 3. kulma. Taitaa olla Dante Lindblad, kun on antamassa kyllä sitä. Kettunen täräyttää suoraan päin Penttilää. Niin nämä jatkosarjathan pelataan sillä tavalla, että nyt molemmissa jatkosarjoissa pelataan kaksinkertainen sarja ja ylemmässä jatkosarjassa 2 parasta huilaa ja 2 alempaa pelaa alemman jatkosarjan 1. ja 2. vastaan. Meneekö näin, Veikka? Kyllä menee. Joo. Eli siihen me lähdemme hakemaan tämän jatkosarjan piikkipaikkaa, että saisimme sen 4. joukkueen siitä sitten. Eli 1 vastaa se 4. ja sitten 2 vastaa 3. Joo. Mutta aika vahvalta näyttää ylemmässä jatkosarjassa tuo Jipsin peli. Kyllä, vielä toistaiseksi. No, kevättä kohti mennään ja tärkeimmät pelit sitten alkavat tuossa muutaman viikon kuluttua. Nyt en muista, koska Bändyliigan finaali pelataan, mutta olisikohan ollut maaliskuun puolesvälissä. 15. maaliskuuta. 15. maaliskuuta, sieltä se tulee Veikalta kuin tykin suusta. Ootko muuten pelannut näitä nuorten pelejä? Joo. Akilleksessa ei ole siinä 21 ole toista maalivahtia, niin olen pelannut ne kaikki pelit. Saat sieltä peliaikaa sitten ja kyllä. Vähän. Joo. Voititte Narukerän torstaina. Joo. Siellä on välillä kiva voittaa, että joukkue vaihtuu melkein joka pelin, että meillä on vähän Veiterästä pelaajia ja täältä nuorempia pelaajia, mutta nyt ei ollut ketään apuja. Pelattiin pelkällä Akilleksen porukilla ja voitettiin. Kuopio hakee siellä vaihtoa vähän huilaamaan vähäksi aikaa ja Irtamo rupeaa jälleen rakentelemaan. Larsson, Karlqvist, Huopalainen. Hyvä syöttö Kaivolalle, siihen ei ihan mennyt. No, omasta mielestäni hyvä tsemppi ja paine sinne Olssin hyökkäystä maalialueelle. Sarkkinen hyppää vaihdosta kentälle. Nyt on kaveri kyllä. Ei taitaa Olssi olla täyslukunen ja Akilleksella taitaa olla vielä Fridde siellä kuluttamassa jäähypenkkiä. Karlqvist heittää nopeasti pallon Irtamolla ja Irtamo sitten heittää sen
Dante Lindbladille ja Kaivola sieltä Nordströmille ja sitten Nordström lähtee rakentamaan hyökkäystä Larssonin kautta. Nyt puuttuu ne pitkät vedot täältä niin kuin kaaren yläpuolelta. Ei vedetä yhtään, yritetään viedä sitä palloa tuonne maalialueelle. Joo, niitä saisi olla paljon enemmän. Maalivahtina tiedän, että ne voi joskus olla todella pahoja kaaren takaa lyödä. 20 minuuttia pelattu tätä Bandyliigan alempaa jatkosarjaa ja tilanne täällä perinteisellä pallokentän tekojaradalla on lukemissa 1-1, niin kuin ruotsiksi sanotaan et. Olssi pitää palloa. Aiku oli hyvä karvaus Kettuselta. Nyt painat sinne päätyy saakka vaan. Ei ollut apuja siellä tällä kertaa. Olssi sen katkaisee tämänkin hyökkäysyrityksen ja Donk siinä lähtee viemään. Maaliheitto. Ja näin Viireen-Valkoinen rakentaa hyökkäystään Kaivolan johdolla. Ja Larsson, Irtamo. Nordström. Eli niinku tuntuu, ettei ne pääse yhtään tonne niinku kunnolla hyökkäämään. Niinku, joo, on taas jälleen. Ja katkoo palloa niin erittäin hyvin. Näin niinku maalaissilmällä katsotaan. Joo, sen huomaa, että Ols ei ota niinku ylhäältä kiinni. Et ne odottaa, että Akilles lähtee hyökkäämään ja katkoo sitten tuossa puolen kentän jälkeen. No, fiksusti pelataan. Kyllä. Ja sieltä haetaan puolenvaihtoa. Irtamo siellä pallon alla jälleen kerran. Irtamo on pelannut 22 minuuttia tällä hetkellä ehkä pirteimmin minun mielestäni. Kyllä. Tuossa alakerrassa on nyt niin helppo nähdäkin, kun koko aika katkoo noita palloja siinä. Mutta okei, eli jääpallossa saa itse nostaa tuon mailan ylös tuolta. Joo. Ei nosta päätuomari Söderberg käsiä yhteen. Kyllä se tännekin näyttää, että siinä olisi rike ollut, mutta täysin vaparin arvoinen rike. Joo, rike, kyllä. Ei sitä pilkkua olisikaan pitänyt antaa, mutta vapari ainakin. Että kyllä. Nyt en tiedä, missä päätuomarin silmät oli, mutta että itsekin neijosin täältä. Karlqvistin puolestaan oli jo hyvä katko ja voimakkaasti lähtee 79 Kettunen, jättää sen Nordströmin nopeasti sinne laitaan. Jälleen Karlqvisti. Nyt sen ottaa Svennas. Svennas on myös näitä nuoria pelaajia Akilleksessa, nousevia tähtiä. Kyllä. Irtamo jakaa sen alas. Fridolfsson. Nyt oli hyvä syöttö. Siellä on. Luopalainen tekee. 2-1. Aivan loistava syöttö Friddeltä. Kyllä. 2-1. Aivan hieno maali tähän lauantai-päivään. Maalin teki Huopalainen. Kyllä. 35. Tilanne 2-1. Verkot jälleen Töttörölle. Hieno luistelu Huopalaiselta. Oli. Mutta oli hieno luistelu Fridolfssonilta. Kyllä, syöttö. Joo, erittäin hieno syöttö. Tommosia pitäisi olla enemmän nyt. Kyllä. Näin. Maalintekijä numero 35, Otto Huopalainen, syöttiä numero 82, Rasmus Fridolfsson, maalinsyntijältä 23. Akilles vaihtaa maalivahtiin. Akilles antoi maali No niin.
Mitäs nyt on tapahtunut? Talberi lähtee penkille ja Iikka Lempinen tulee tolppien väliin numero 44. Nyt olisi mielenkiintoista tietää, mitä siellä on tapahtunut. Onko Talberille tullut loukkaantuminen? Näyttää kyllä ihan täysvoimaiselta tuolla vaihtopenkillä. Juttelee jotain valmentajan kanssa. Tämä pitää selvittää tuossa puolien aikana, että mikä siellä tuli. Että kyllä. Saadaan teille hyvät katsojat sitten tietoa, että miksi Akilles vaihtoi maalivahtia, kun 25 minuuttia on pelattu. Ja peli käyntiin. Voidaan kyllä sanoa, että jääpallossa niin kuin muissakin lajeissa veskareille, kassareilla nämä nivuset on kyllä aika pahoja esimerkiksi. Kyllä. Menee aika äkkiä tai sitten jotain muuta, en tiedä, mutta se selvitetään tuossa puoliajalla. Olssi tulee sieltä ja jälleen Irtamo siellä katkaisemassa, mutta pallo lähti omaan päähän. Nyström. Larsson napauttaa nätin avauksen siinä Vuopiolle ja Lindblad tulee numero 6. Veljeksistä toinen. Irtamo. Hyvä oli yritys Irtamo. Joo, hyvä oli, joo. Kettunen ihan haltuun. Joo. Näin sinikeltainen lähtee sieltä jälleen yrittämään hyökkäystään. 85 Saku Hartikaisen johdolla. Ja se on Dylan Lindblad toi numero 6, loistava katko. Nyström vie se pallo sinne rankkarialueen sisälle ja veto siitä. Ei vedä Fridde, vaan jakaa pallon Nyströmille laidan kautta sieltä. Nyström alas Karlqvistille. Karlqvist Irtamolle. Fridde takas Irtamolle. Ei, kyllä ne puolustaa hyvin toi Olssi, kyllä kun ei ne... Tiivis pakka. Joo. On vaikea päästä läpi. Karlqvist hakee tuon pallon, se oli varmaan vähän huolimaton syöttö siinä, kun jäi vähän kesken se pallo tonne. Ai Frid. Larsson lähtee rakentamaan. Olssi hoitaa tämän ilmapallon niin sanotusti. 20 Akseli Niskala sieltä lähtee rakentelemaan alakerran kautta Olssin hyökkäystä. Ja kyllä se Akilleskin aika hyvin puolustaa tossa. Ei tuosta tullut Lempinen, heittää hyvän avauksen siihen Kaivolalle. Nyt pitäisi lähteä mukaan. Joo, kyllä. Ei ollut oikein kaveri, jolle syöttää nopeammin. Ei ollut. Larsson sen siitä nappaa. Siinä oli taas mielestäni mailan lyönti, olisi saanut vaparin viheltä. Nyt oli hyvä syöttö. Ihmetteltiin Kaivola vedässä ja hyvä torjunta Pentilältä. Nyt oli vähän vetoa jo tuolta kaaren yläpuolelta Kaivolalta. Eikö Kaivolan valttikortti on noin vähän kauempaa nämä vedot? Joo. Kaivolalla lähtee kyllä hyviä vetoja yleensä. Olssin vapaa lyönti keskikentältä. Siellä jäänpinnassa kävi 35 Otto Huopalainen. Kohta on puoli tuntia pelattu tätä Bändyliigan ottelua ja lukemat ovat 2-1 vihreävalkoiselle bändyjengille, joka hoitaa tämänkin hyökkäyksen pois alta tuosta Olssilta ja lähdetään sitten nopealla temmolla ylöspäin. Fridde vie sitä voimakkaasti
Loistava tulo sinne ylös taas Friddeltä. On ollut selvä vahvistus teille Akillekselle toi Fridden tulo Ruotsista Porvooseen. On ollut Takas kyllä. kotiin. Kyllä. Dylan antaa siitä nopean vapaa lyönnin Larssonille ja Larsson jakaa sen Kuoppalaiselle. Larsson lähtee voimakkaalla. No, hyvä paine, hyvä paine. Hyvin torjuu Olssin maalivahti. No ei pelannut viimeksi huonosti toi Kusminka, kun Porvoos pelasi. Loistava veskari oli silloin. Taisi saada parhaan pelaajan palkinnon Olssista silloin runkosarjan ottelussa. Mutta pitää nostaa hattuun näille Olssin pojille, kun jaksavat vuodesta toiseen istua bussissa ja tulla pelaamaan tänne Kyllä, sieltä etelään. pitkä matka kulkee. Ja nyt on Olssin toinen kulmalyönti. Sieltä on pitkä matka tosiaan jo kulkee. Sähän oot Veikka itse kotoisin Torniosta. Kyllä. Sieltäkin oli pitkä matka kulkea. Niin. Vähän vielä pidempi kuin Oulusta. Oliko Oulun palloveikot vai mikä se oli? Tornion palloveikot? LRK. Niin oli sun eka joukkue? Joo. Okei. Okay. Siellä pelasin kaikki junnuvuodet ja Joo. sitten se loppui kesken. No niin, Olssin kulma. Katsotaan kelle tuo tulee. 22 sen siitä lyö suoraan Akilleksen muuriin. Se oli Pesosen Antti, joka sitä oli siinä lyömässä ja Olssi saa sen pallon siitä kimmokkeesta itselleen takaisin ja tuo ei tule mitään tuosta hyökkäyksestä ja näin Akilles lähtee jälleen pusertamaan ylöspäin. 36 on Svennas. Akilles niinku pyörittää tätä palloa hyvin tässä näin ja sit niinku kun en sillä tavalla tiedä taktiikasta oikein niin selvillä ole, niin mä hyökkäisin paljon nopeammin tonne ylös. Joo, mutta Olssi ottaa hyvin tuosta keskialueelta, että sieltä ei Niin, pääse siitä niin ei helposti. pääse, niin. Sitten kun avautuu tämmöisiä tiloja, niin sieltä pääsee hyvin. Larsson tulee ja paitsio. Kaivola paitsiossa. Venäjä Pistis, Kaivola 46. Paino tuotta pelaa Kaivolasta. Tuo syöttö menee kyllä harakoille ja se annetaan mennä pitkäksi. Huopalainen päästää sen päädystä pitkäksi ja Lempinen jättää pallon tuohon eteen ja Svennas siinä jakoi palloa Larssonille ja Fridde jätti sen takas Larssonille, Nuuströmmi. Larsson. Huopalaiselta vähän. Hyvä oli yritys. Joo, hyvä oli yritys, joo. Kaivola, siitä olisi tullut varmaan syntynyt vaarallinen tilanne tuosta, jos Kaivola olisi saanut sen lapaansa tuon pallon. Joo, kyllä pitää niinku ihailla näiden Olssin niinku asennetta tähän bändyyn, että jaksavat vuodesta toiseen niinku istua bussissa ja pelata bändyä, että se on ihan hienoa sitoutumista. Se vaatii Ne Olssi pelaajilta vetää paljon. sieltä. Lempinen katsoo katseellaan, että 1,5 metriä menee ohi. Nyt lähtee pitkä. Menee pitkäksi, ei saanut. Penttilältä vuorostaan pitkä. Loistava, hyvä avaus oli. Siellä ei ollut ketään pelaajia Ei. tuossa vastaan. No jälleen lähdetään. Larsson pitää kyllä palloa paljon. Lasketaanko teillä niinku, tai analysoitteko sitä, että kuka luistelee kuinka paljon ja pitää palloa tai jotain? Ei olla tehty semmoista. Ei olla niin pitkällä vielä. Mutta kyllähän se näkee, että Larssonilla on tosi paljon palloa. Fridde tuli hyvin voimakkaasti sieltä. Paitsio.
Virtamo heittää pallon siitä kehiin. Larsson. Huoppalainen. Nuuström. Virtamo, Taakke, Huopalainen. Karlqvisti takas tänne toiseen laitaan Nuuströmille. Nuuströmiltä hyvä syöttö keskelle Kaivolalle ja Larsson lähtee voimakkaasti sinne laitaa. 12 Kaivola. Kulma. Taitaa olla Akilleksen 4. kulma. Akilles kulmalöinti, Orvaisen lyönti kulmalta. Akilles Horslaavu, Orvaisen lyönti Svärd. Katsotaan. Laakkonen antamassa. Laakkonen menee antamaan. Numero 16 Akseli Laakkonen menee antamaan tätä kulmaa ja sitten katsotaan kenelle se kuka on lyöntivuorossa ja millaista kikkaa tulee tästä kulmasta vai tuleeko. Hyvin saa Olssin tiivis muuri pidettyä pallon maalin ulkopuolella. Siis se oli hyvä koppi tuolta veskarit, loistava torjunta, vaikka ehkä hieman tuli päin. Mun mielestä se osui siihen Olssin pelaajin siellä. Ja sit se otti siitä sen. Joo, kyllä. Joo, okei. Okay. No sulla on aika nuoremmat silmät kuin mulla. Kyllä. Akilleksen vapari. Annetaan nopeasti siitä. Kettunen. Ei. Mailaan lyönti ja jälleen Akilleksen vapari. Huopalainen haki jälleen kulman. Joo, 5. kulma Akillekselle. Huopalainenkin on pelannut pirteästi. Nyt sitä menee antamaan 29. Dante Lindblad antaa tätä 5. kulmaa tuolta keskuskoulun päädystä tai keskuskoulun kulmasta niin sanotusti. Huopalainen siellä käy kuiskaamassa, kelle tuo kulma annetaan. Se tulee Kettuselle tulee ja ikävä kyllä jälleen päin keltasinistä muuria. Sarkkinen siellä törmäilee vihreä-valkoiseen pelaajaan ja Akilles. Kyllä pitää sanoa, että nyt 38 minuuttia kohta pelattu, niin Akilles on pitänyt palloa. Siellä on. Kyllä, Rasmus Kettunen laittaa Laakkosen syötöstä. Kettunen laittaa joo. Kolmannen kerran Olssin maaliverkot on töttöröllä ja maalin tekijänä 79 Rasmus Kettunen. Tilanne siis 3-1 3-1. Nyt oli hyvä peli. Kyllä. Akilles Reini Nuor, målare nummer 79 Rasmus Kettunen, assisterande 16 Axel Laakkonen. Viimeinen nuoret 37-36. No taisi hidastus mennä jo niin. Akilles Karls Maan, maatekijä numero 79 Rasmus Kettunen, syöttäjä. Veto sieltä ja alakulmaa yritettiin sieltä Olssin laukausta, mutta ei. Huopio siellä jakelee palloa Huoppalaiselle, Huoppalainen Nuuströmille. Kaivola tulee. Hyvin ottaa Penttilä. Joo, Penttilä ottaa hyvin. Kyllä näyttää siltä, että Olssilla on 2 tasaväkistä veskaria. Pitikö muuten paikkansa, että tuo Kusminos on niinku loukkaantunut jossain pelissä tässä? Onks tietoa? Mulla ei ole tietoa. Okei, sit se oli, joo. No. Voi olla, että luin jostakin, tai sit on nähnyt unta. No, tuo menee päätyrajasta pitkäksi niin, että hulina kuuluu vaan.
Ridde. Tiusanen Aatu on 45. Ja jälleen Penttilä sieltä nappaa tuon pallon hyppysille ja pitkä heitto tänne yli puolen kentän. Nyt pitää olla tarkkana siellä. Vuopio hakee siinä vaihtoa itselle vähäksi aikaa huilaamaan ja uusia jalkoja svennastua, uudet levänneet jalat tuonne jäälle ja Kaivola sieltä yksin pusertaa läpi, mutta ei. Hyvin katkoo numero 21 Akseli Niskala Olssilta. Joo. Siis Olssilla on huomenna Potni ja sit vierais. Muistaakseni. Ei ne yhden pelin takia tänne etelään aja. Katot nuorempana päätteeltä vähän. Kyllä, huomenna on Olssilla Botnia vastaan. Virtamo jälleen siellä pallon katkaisemassa. Nyt olisi pitänyt syöttää hieman aikaisemmin. Se ei kun ei ihan saanut kiinni. Dante Lindblad siellä oli katkaisemassa ja toisessa päässä ilmeisesti paitsi jo 4 minuuttia jäljellä tätä ensimmäistä puoliskoa täällä Bändyliigan alempi jatkosarjan ottelu. Kotijoukkue Borgo Achilles, vihreä ja valkoinen bändyjengi vastaan keltasininen Olssin luistin seura. Tilanne 3-1 kotijoukkue. Virtamo painii siinä. Ei saanut palloa itselleen, sen sai 7 Samsa Salmi. No nyt Irtamo sai sen, jakaa sen Nuuströmille, mutta Nuuström huolimatta, ei se ollutkaan, se oli Dynal Lindblad. Hyvä torjunta Lempiseltä. Paljon muuten tulee lujaa toi pallo parhaimmillaan. Kyllä se 105-170 parhaimmillaan. Se on aika lujaa. Joo, siinä saa olla hereillä. Kyllä. Aina sitä ei kiinnikään saa. Ei varmaan saa, kun tosta pääsee tykittää. Mutta silloin sun pitää saada kyllä lyödä se rauhassa. Kyllä. Mutta kyllä silloin kun toissa viikon loppuun Porvoossa pelattiin maaottelua Suomi-Ruotsi, niin kyllä vauhti oli kovaa maaottelutasolla. Kyllä ne on kovia urheilijoita ne, on. Jotka on, ja ovat nämäkin pelaajat kovia urheilijoita, mutta kyllä vauhti oli ihan huomattavasti nopeampaa. Kyllä. Ruotsissa kun pääsee... Larsson tulee loistavasti sieltä. Laakkonen sen hakee sieltä. Yritti hieman ehkä kulmaa siinä. Joo. Ja vapaarita Larsson jälleen siellä. No, tällä kertaa jälleen Olssin puolustus purkaa tämän Akilleksen hyökkäysyrityksen. Karlqvist katsoo vapaata kaveria sieltä, Otto Huopalainen sen löytää. Noin, pallo takas Larssonin, Karlqvistille. Ja nyt se on Larssonilla se pallo. Virtamo. Larsson sotkeutuu jalkoihin. Harmittavasti siinä Olssin kaverit saivat tuon pallon itselleen ja lähtevät sitten rakentamaan omaa hyökkäystään. Sarkkinen. Ai. No. Dylan Lindblad siellä käppäsi jään pinnalla, mutta ei varmaan ollut vaparin paikkaa. Tänään on tullut vähän huonosti vapareita. En tiedä minkälainen linja tuomareilla tänään on. Svennos taisteli siinä keskikentällä. Jälleen oranssi pallo kotijoukkue Akilleksella. Jaetaan se turvallisesti Larssonille ja sieltä Larsson sen tuo pallo Svennakselle. Nyt se on Huopalaisella. Joo.
Akseli Laakkoselle hieman vähän selkään, tuli toi syöttö. Keltaisen pallo kohta puolin, lähetään puolen jaolle ja näin. Se on taas 45 minuuttia kulunut näin näppärästi tässä Päädyliigan ottelussa ja tilanteessa 3-1 edelleen kotijoukkueelle. Dylan Lindblad Irtamolle. Irtamo vie sen sinne sai sivurajan vielä Akillekselle tuohon. Kettunen yritti myös kulmaa siinä, mutta ei onnistunut. Olssi purkaa tuon pallon sieltä Akilleksen puolustusalueelle ja päätuomari Söderberg katselee siellä kelloa ja näin viheltää. Ei vielä. Kohta puolin varmaan viheltää tämän ensimmäisen puoliskon pelatuksi. Siellä pääsee Laakkonen. Nyt pitäisi vaparia. Ei se vihellä. Näin ei. Päätuomari Söderberg viheltää pilliin. Me olemme pelanneet 46 minuuttia ja Veikka, me lähdetään puoliajalle nyt. Kyllä. Käydään selvittämässä tuo maalivahdin vaihto. Kiitoksia. Kiitos. Ja pidetään se 15 minuutin pituinen tauko tässä. Kiitti, hei! Ja hetken päästä sitten päästään aloittamaan tämä jännittävä kamppailu täältä. Ja hetken päästä sitten päästään aloittamaan tämä jännittävä kamppailu täältä Porvoon tekojääradalta, tekojäältä. Ja näin ottelu on käynnissä ja siitä peli lähtee sitten Akilleksen toimesta kohti. Hauska laittaa pallon liikkeelle. Ja sieltä lähtee veto sitten, mutta siellä on jo Akilleksella mahdollisuus päästä tuon palloon. Näin myöskin tapahtuu ja sieltä lähtee Fridolfsson. Fridolfsson vetää! Ja vetää pallon maaliverkkoon ja Akilles siirtyy tässä ottelussa 1-0 johtoon. Maalin tekijänä Ruotsista tullut Rasmus Fridolfsson.
pitkästä aikaa, kun sitten siellä on Veiterellä paikka. Ja hyvin siellä on listaa ja näin lähtee sitten Veiterä nousemaan. Siellä on Valtanen pallon kanssa ja jälleen Akilles ottaa tuon pallon ja sieltä tulee sitten Kettunen. Kettunen tulee nyt pallon kanssa ja nyt Kettunen tekee maalin! Rasmus Kettunen vie Akilleksen jo 2-0 johtoon tässä ottelussa, kun 9 minuuttia on Porvoossa pelattu tätä Bändiliigan runkosarjan viimeistä. Ja pallon perään sitten menossa Irtamo. Ja nyt tulee sitten Veiterä vastaiskuun! Ja kaventaa ottelun 2-1. Sieltä lähtee sitten tuo kulma. Ja siellä on edelleenkin paikka. Ja siellä on! Siellä on! Lappeenrannan Veiterä tasoittaa tämän ottelun 2-2. Ja sieltä lähtee Kaivola! Iisakki Kaivola pistää pallon maaliverkkoon ja Akilles siirtyy ottelussa 3-2 johtoon. Palvellaan sinne Peukkurille. Peukkuri! Nyt tulee Joonas Peukkuri! Ja Lempinen! Lempiseltä upea torjunta ja siitä tulee kulmalyönti sitten. Ja sitten näin antaa lupaa antaa tuo kulma. Ja tilanne jatkuu edelleenkin siellä niin ja hyvin siellä Lempinen nappaa pallon kuin Marjo ja siitä keskeltä, että Veiterä ei pääse tekemään tuhojaan. Ja näin lähtee sitten Akilles nostamaan hyökkäystä. Sieltä pallo pelataan sinne keskelle. Sen jälkeen Veiterä lähtee. Mutta ei saa oikeastaan otetta palloon. Tulee jälleen Veiterä. Ja Peukkurilta jalat alta ja siitä tulee aivan ansaitusti sitten jäähy. Kulmalyönti ja mitä tekee Akilles tästä kulmasta. Ja sinne se lähelle menee, mutta silti niin kauaksi. Silti niin kauaksi jää ja siellä on edelleenkin. Ja vielä on! Ja siellä on! Ja Akilles tekee 4-2. Ja oliko maalintekijänä Filipe Svenas? Kyllä, Filip Svenas on maalintekijä. Ylöspäin. Ja nyt tulee sitten Veiterä. Valta. Ja siellä lepää! Siellä lepää maalintekijänä Matias Valtanen. Matias Valtanen pistää pallon maaliin ja Veiterä kaventaa ottelun 4-3. Näin kulma lähtee. Se vilpistyy siinä Akilleksen puolustukseen. Nopeasti siellä kuitenkin Akilles onnistuu nappaamaan pallon itselleen ja sitten on vielä paikka. Siellä on vielä paikka ja siellä on Akilles siirtyy 5-3 johtoon tässä ottelussa. Ja näinköhän tässä on ratkaisun makua sitten pikkuhiljaa. 90 minuuttia on täynnä ja lisäajalla mennään, kun nyt tulee sitten Akilles ja siellä kaadetaan ja siitä tulee rankkari. Siitä tulee rankkari vielä tähän ottelun loppuhetkille. Akilles pääsee vetämään. Siitä Iisakki Kaivola keskittyy ja lupa annetaan. Ja sieltä Kaivola ampuu, mutta ei tule maalia. Ei tule maalia. Hyvin on siellä maalivahti edessä. Hattutemppu jää, tai kipärätemppu jää Kaivolalta ainakin tässä kohtaa vielä tulematta. Viimeisiä hetkiä mennään.
Jääpallokoulussa varmaan nuorimmat on semmosia, mitkä nirkun narkun pysyy pystyssä. Että itsekin muistan, kun ensimmäistä kertaa on jääpallokoulussa ollut niin kun auttamassa, niin kyllä se rooli on ollut pystyttäjän rooli. Että kaatuneiden pelaajien pystyyn nostaminen ja takaisin luistimille, niin siitähän se lähtee. Kyllähän jääpallo on saatu pidettyä semmoisena järkevähintaisena harrastuksena. Et varsinkin Porvoossa, missä meillä kaupunki tukee tosi hienosti tätä toimintaa, ettei tää keneltäkään niin kuluihin tää homma ei kaadu. Kyllähän tätä täysin niin kuin vapaaehtoisvoimin tehdään ja pienellä porukalla, mutta suurella sydämellä. Tää on tosi tiivis tää meidän vihreä-valkoinen jääpalloyhteisö. Kaikki saa taputtaa. Hienoa. Nykyajan kirous se kiire ja tuntuu, että ehtiikö ja kyllä täältä aina hyvällä fiiliksellä lähdetään sitten kuitenkin kotiin.
Akilles aloittaa sen, no niin, nyt taitaa vasta kuulua kunnolla, tosiaan puoliaikaan pidetty. Kettunen siellä tekee tuhojaan Olssin maalialueelle ja kulmalyönti tosiaan pelataan Päädyliigan toista puoliskoa. Akilles Orko vastaan Oulun Luistin seura ja lukemat edelleen 3-1. Taistellaan tämä jännitysnäytelmän loppuun saakka. Meillä on 44 minuuttia aikaa taistella tämä Päädyliigan ja alemman loppusarjan ottelu sitten loppuun ja katsotaan sitten mitkä ovat loppulukemat. Sieltä tulee kulma Jukki Nyströmille, täräyttää maalin heti ensi minuuteillaan siellä ja lukemat 4-1. Näin. Akilles aloittaa tämän toisen puoliskon vauhdilla tekemällä heti maaliin ja lyömällä Olssin maaliverkot tötterelle. 4-1. Ja samaan aikaan meillä on sitten Helsingissä alkanut ottelu Botnia Kampparit kello 15.00, niin seurataan sitä sitten ensimmäisen puoliskon tulosta tässä sitten tämän ottelun aikana. Siellä vielä lukemat 0-0. Akilles lähtee taas voimakkaasti hakemaan hyökkäystä ja siellä haettiin Kettusta. Tämä syöttökin menee hieman pitkäksi. Olssi sieltä laittaa pallon peliin sinne keskelle. Siellä oli katkaisijana Dante Lindblad 29, kun Kaivola rakentelee Akilleksen hyökkäystä. Nyström takas antaa sen sinne Karlqvistille. Niin, tuosta ensimmäisen puoliskon lopulla, kun Akilles vaihtoi maalivahtia, niin aloittavalla maalivahtilla Lukas Talberilla oli varusteongelmia. Sen takia Lempinen vaihdettiin tolppien väliin ja näyttää jatkavankin siellä tolppien välissä. Ja samoin on Olssilla 24 Jere Penttilä tolppien välissä. Että ei sen enempää niin kuin mitään murheita muuta kuin hieman varusteongelmia, mutta ne sitten varmaan Veikka selvii tuossa viikolla. Kyllä. Laitetaan varusteet kuntoon seuraavan viikolla, kun pelejä varten. Ja seuraava kotipelihan on jo ensi perjantaina ja silloin taitaa tulla vieraaksi Botnia. Kyllä. No, tässä alemmassa Päädyliigan ottelussa tai alemmassa jatkosarjassa Päädyliigan ottelu 4-1 Akillekselle jo, niin aika vahvasti näyttää, että tästä se 2 pinnaa otetaan, vaikka tässä on vielä hurjasti minuutteja jäljellä. Koskaanhan ei bändystä tiedä, miten tässä nämä menevät, kun tämä on erittäin nopea laji. Kyllä, saattaa lyhyessä ajassa tapahtua paljon. Kyllä, muutamassa minuutissa voi tulla 2-3 maalia, mitä Kyllä. on itse seurannut tässä. Että nyt Fridolfsson törmää siinä Donkin kanssa vastakkain. Kaivola. Kulmalyönti Kaivola siellä yritti aika hyvin. Taitaa olla 7. kulma ja äsken tuo 1 kulma merkkaamatta. Katsotaan kelle tuo kulma tulee. Se tulee Kettuselle jälleen. Hyvä noukki Penttilä tuolta alakulmasta 2 kädellä vielä. Itse en varmaan enää olisi taipunut tuohon palloon eikä kiekkoonkaan välttämättä. Se vaatii vähän taipuvuutta, että saa palloja kiinni. Joo. Paitsio. Taisi olla Tatu ruotsalainen paitsiossa kyllä 88.
Lyhkänen kaveri, mutta näppärä luistimella menemään tuo 88 Tatu ruotsalainen. Onko muuten Olssilla nuorissa mitään, niin kuin teidän ikäluokassa, mitään joukkuetta? Ei mun mielestä ole. Joo. Huono on junioritilanne kyllä pohjoisessa. Samaa Lappeenrannassa, Joo. jos ne kaverit pelaa teille. Kyllä, kyllä. Anna vaan Kettuselle siihen, juuri noin. Hyvin haki Kettunen siitä ja suoraan syöttö. Hartikasen Saku siinä katkaisemassa sitä ja jälleen pallo takas alakertaa ja nyt lähtee Kettuselta hyvä syöttö Kaivolalle. Ja näillä ei ollutkaan Larsson, se oli Fridde itse ja Kulmalyönnin saa kulmalyönnin sai siitä ja se on 8. kulma kotijoukkueelle. Vuopalainen käy siellä kuiskaamassa, kelle tulee. Nyt on tullut muutama. Larsson pääsee lyömään, mutta ohi menee. Onko kotijoukkueella, Veikka, minkäännäköisiä pelillisiä muutoksia nyt tähän toiselle jaksolle? Ootko huomannut? No äkkiseltään en ole vielä huomannut mitään, että varmaan huomaa, jos kun peli menee vähän pidemmälle. Että. Okei, palataan siihen sitten myöhemmin. Olssi hyökkää. Kaivola. Ei ollut Kaivola. Tiusanen lähti. Tiusanen. Syöttää Kaivolalle. No Friddelle siihen. Ohi menee paljon. Meni ohi. Joo. Ja paljon. Kyllä se sen verran menee, että maalivahdin ei tarvitse tehdä mitään. Joo, aivan. Joskus aikoinaan, kun pelas lätkää maalissa, niin meni torjuun ja oli tolpan ulkopuolella jo, niin meni patjasta längistä maaliin. Kun olisi voinut katsella seuraa, että kiekko menee metrin ohi. No, niitä sattui siihen Kyllä. aikaan. Paitsi. VTO on mukana tukemassa Akilles Jääpallon nimen toimintoa. Akilles Ilmoituksen VTO ja Ripuuden Asia. Tosiaan ei ole kotijoukkueella viikolla peliä. Se on seuraava peli on siis kotiottelu ensi perjantaina. Kyllä, ja siitä lauantaina lähdetään sitten Oulua kohti. Sunnuntaina Oulus vieraissa. Joo. Ootte matkalla yötä. Siitä en vielä tiedä. Lauantaina on 1 lähtö. Ajetaanko suoraan Ouluun vai? Ai se ei näyttäisi joo. Fridolsonia sieltä haettiin. Juoppi jo sitä siitä haki, mutta ei tavoittanut. Tiusanen taistelee täällä. Vuopalainen ottaa. Ai, nyt tuli Ihan oli huolimaton syöttö. Se oli Dylan Lindblad, joo. Nyt tulee Olssi voimakkaasti sieltä. 21. Hyvä torjuntalempi. Joo, Niskala vetää ihan. Harvas on ollut tänään pitkät vedot. On joo. Itse käytän semmoista sanaa, että yritetään viedä se pallo sinne maaliin, kun se voisi laukasta vähän pitempääkin, mutta että en ole Akilleen päävalmentaja. Onko pelissä tänään ollut semmoista vähän pirteyttä nyt, että kun joissakin peleissä on ollut vähän semmosia vähän turhautumisiakin aika paljon. Joo, alkuun näytti tosi pirteältä peli, mutta nyt vähän mun mielestä on. Voisi olla enemmän pirteämpiä. Joo. Mutta toivotaan, että vielä
pojat piristyy, kun tekee pari maalia. Kyllä. Tuossa puolenjäällä, kun kävin tuossa kentällä, niin ihmisten kanssa keskustelemassa, niin sanoivat, että ei se Akilleksen peli ihan nyt ole vielä tuubissa. Joo, kyllä siinä on vielä omankin silmän parantamisen varaa. Että hyvä syöttö. Hyvä syöttö. Irtamo jälleen kerran. Ai mihin Kettunen syöttää, haki sieltä Laakkosta. Ja Olssi taas. Tämän ottaa vuoden varmasti näppiinsä Lempinen sieltä ja pistää Lyhkäsen pallon siihen etukentälle ja lähdetään vuorostaan sitten hyökkäämään kohti Olssin maalialuetta. Irtamo, Karlqvist, Nuström. Ai. Laakkonen. Ei, mä en ymmärrä tätä alaspäin pelaamisesta, mutta en mäkään ymmärrä välillä mitään muutakaan. Sieltä välillä hyvä lähteä hakemaan uutta vauhtia. Kyllä, joo, mutta ei sitä tämmönen maalikko oikein ymmärrä. Sitä on vaikea ymmärtää, jos ei ole kauhean paljon jääpalloa seurannut. Niin, kyllä, myönnetään. Et luulisin, että se on niin helppo lähteä nopeasti ylös. Onhan niitäkin tilanteita tietenkin, mutta enemmän tulee just niitä, että ei ole tilaa mennä. Huopalainen tulee. Ja alas. Jaatinen lähtee viemään. Olssi vuorostaan sieltä ei päässyt. Siitä vaan Olssille vapari ei näköjään jäähyä, kun Söderbergin käsi noussut jäähyn merkiksi. Olssi aika vaarallisesta paikasta vapaa lyönti tällä hetkellä. Katsotaan mitä Olssi juonii tälle vapaa-lyönnille tuosta hieman kaaren yläpuolelta. Vetohan siitä tulee ja se kilpistyy vihreä-valkoiseen muuriin niin sanotusti. Tatu ruotsalainen häärii siellä 8. Se sai sen pallon itselle, vai oliko se 85 Saku Hartikainen? Tuleeko Veikka noi syötöt vähän niin kuin näyttää, että tulisi liikaa selän puolelle? Meinaatko maalivahdin avauksia vai? No, nytkin muun muassa tuossa tuli Kettuselle suoraan selkään. Niin kyllä vähän saisi eteen antaa välillä, että pelaajilla on kuitenkin niin kova vauhti, että yleensä saattaa jäädä taakse syötyt, jos liian hiljaisia on. Harjoittelette sitten noita avausheittoja? Kyllä me aika paljon niitä harjoitellaan. Joo. Jälleen pahasta paikasta Olssin vapari. Oliko 88 on? Ei ole. Päätuomari näyttää maaliheittoa ja Lempinen sen toteuttaa ja Lyhkäsellä heitolla lähdettiin liikenteeseen. Fridde. No niin, Helsingissäkin on alkanut tapahtumaan. Siellä on pelattu 16 minuuttia. Botnia on tehnyt ensimmäisen maalin, eli Botnia Kampparit on lukemissa 1-0. Ja pelihän alkoi vasta kello 15.00. Ja tämä kamppailu jatkuu täällä perinteisellä pallokentän tekojääradalla lukemissa 4-1 edelleen kotijoukkueen painostuksista huolimatta.
Yksi maali tehty tälle toiselle puoliskolle. Se tuli heti ensimmäisellä minuutilla kulmalyönnistä. Nyt Kettunen Saa pidettyä pallon kentällä. saa pidettyä sen tuolla kuolleessa kulmassa. Kettunen jälleen sieltä kalastetaanko kulmaa. Ei huudoista huolimatta kulmaa tule. Ihan hyvä, että pelataan vähän miestä välillä siellä. Joo, tänään on saanut olla fyysistä peliä kyllä. Nyt tuomarin pilli siellä. Tuomari siellä viheltää Olssi vapari. No, tämä pallo menee kilometrin ohi tuolta päätyrajasta ja menee vahtimestari Ingelinille saakka. Tai korjataan järjestyksen valvojalle. No niin, nyt alkaa trömpperitkin herää jo pikkuhiljaa. Ne ei ole tottunut huutaa näin kesken päivää. Ai, taas meni vähän pitkäksi toi Kaivolan syöttö. Se oli hyvä yritys. Karlqvist. Rauhallinen jättö Irtamolle, Irtamo taakse. Larssonille, Ridde. Olssi katkaisee. Lindblad, no, hyvä heitto sinne kohti maalia. Juuri noin. Ei ihan täältä saakka, mutta ei se ollut tarkoituskaan varmaan, mutta että hyvä paine saatiin sinne ja hyvä katko Vuopiolta siinä. Ai, kaverit eivät lukeneet siinä toisiaan. Kaivola painostaa siellä takaisin Olssin alaspäin ja nyt ja Irtamolta jälleen loistava katko siellä alakerrassa. Eivät ole porvoolaiset tänään tässä hienossa helmikuun ensimmäisessä päivässä päässeet tänne jääpallokentälle seuraamaan Pändyliigan alempaa loppusarjaa. Erittäin vähän yleisöä tänään paikalla, mutta tietysti kello oli jo kello 14, kun tämä show pyörähti käyntiin ja sieltä tulee Akilleksen 9. kulma. Akilles kulmaetti, valmismaisterin kulmalta, ja tulos on slavurkunnuistaan. Se on Dante Lindblad, kun menee sitä antamaan ja sitten me täältä Veikan kanssa katsotaan ja kelle tuo pallo tulisi tällä kertaa. Mitä veikkaa, tuleeko se Kaivolalle? Mä luulen, että Rasmus Fridolfsson. Ei kun taakse. Kaivola tekee sen maalin, mähän sanoin, hei. Rock'n'rolli, 5-1, Fem et. Hieno maali. Siisti Killen. No, pitää osaa vähän lukea tätä peliä. Niin Kyllä. 12 Kaivola täräyttää Olssin maaliverkot Tötterölle viidennen kerran ja tämä Pändyliigan alempi jatkosarjan ottelun lukemissa 5-1. Ja samalla kelta-sininen Olssi pakotetaan aika lisää. Tässä aikalisän aikana on hyvä pieni tämmönen kannustusstipendi on jaettu. Tämä GVPB Gröna Vita Bandy Bröder on myöntänyt 2 junioripelaajille Akilleksesta 500 euron kannustusstipendin Riko Rajala ja Elsa Orakselle, että onnitellaan Veikka näitä kahta junnua. 500 euron stipendit ja pääsevät sitten kesällä osallistumaan Ruotsiin jääpallo leirille. Kesäharjoittelu, joo kyllä, näin täällä lukee. Hieno homma. Hieno homma. Kiitoksia GVPP. Iso kiitos, grattis. Siinä taitaa olla 2 oikein tulevaisuuden pelaajaa kyllä. Toivotaan Elsakin näin. häärää siellä nuorten poikien kanssa pelaamassa ja sitten Rikosta en tiedä monessa joukkueessa sekin pelaa. Kyllä. Nuori kaveri. Ja näin päätuomari Söderberg viheltää pilliin sen merkaksi, että Olssin aikalisä on pidetty ja ottelu jatkuu edelleen lukemista 5-1 Fem et.
Vielä tuohon kannustustipendin jakamiseen on hienoa, että löytyy vielä tuommoisia yhteisöjä, jotka jakavat ja tukevat nuoria tulevaisuuden urheilijoita. Näin on. Ne ovat tosi harvassa tänä päivänä ja tiedetään, että talous on tiukoilla kaikilla urheiluseuroilla ja sitten päästään tällä tavalla tukemaan paitsi jo nuoria urheilijoita. Kyllä, se on erittäin tärkeää. Ja olen ymmärtänyt, että molemmilla nuorukaisilla myös kotiolot ja koulunkäyntikin sujuvat ihan harrastuksen merkeissä sillä tavalla, että pärjäävät koulussa ja opiskelussa. Tunnetko kyseisiä nuoria? Tää Elsa on ollut auttamassa meitä siinä U21, kun meillä on ollut vähän pelaajia, niin se on ollut pari kertaa pelaamassa siellä. Onko pärjännyt? On erittäin hyvin kyllä. Riko taitaa olla sen verran nuori, että Joo. se ei vielä, muistaakseni Riko on vasta 6. luokalla. Mutta hirveä jääpallo sydän kaverille. Se on oikein. Kyllä, asenne kohdalla. Ja näin Akilles tulee Larssonin johdolla. Vedä sieltä. Larsson vetää ja laittaa 6. kerran verkot töttörölle. Oli niin kova veto, että ei nähnyt edes. Ei kun nähnyt, meni. joo. Kato hidastuksesta, että onko se ihan niin Taisi sanotusti... jäädä pallo vasempaan yläkulmaan. Kyllä, joo. Sieltä lähtee Kettunen, syöttää. Kyllä. Kyllä mummo. Kyllä. Hieno veto. Hieno veto. Vihreä-valkoinen bändyjengi. Porvoon Akilles johtaa lukemin 6-1. Sex et. Tätä ottelua on pelattu 67 minuuttia tasan. Vielä on jäljellä. Katsotaan, ettei Olssin selkärankalle aivan vielä katkennut. Saadaan nämä loppupeli vielä tähän semmoista pientä tsemppiä ja jännitystä ja mielenkiintoa, mutta 5 maalin kaula on aika paljon kyllä. Mutta niin kuin aikaisemmin sanottiin, niin muutamassa minuutissa vierasjoukkue voi tehdä maalin tai 2 tai 3. Kyseessä on erittäin vauhdikas ja nopea laji. Ai, se oli hyvä yritys. Mitä veikkaat, Veikka, vaikka johdetaan 6-1, niin teidän valmennustiimi niin ei anneta yhtään löysää? Ei ikinä saa antaa yhtään löysää, vaikka johdetaan. Joo, samaa mieltä. Kyllä pitää loppuun asti täysillä pelata. Ja... Kerta sit kun ne kovat pelit tulee, niin sit pitää osaa pelaa. Kyllä. Loppuun. Siellä ei pysty löysäilemään yhtään. Nyt saadaan vähän laastaria Mikkelin keskiviikon tappiosta, niin haavoihin vähän laastaria ja tsemppiä joukkuehenki ylöspäin ja siitä lähdetään sitten seuraavaan viikonloppuun. Kyllä. Tärkeät pelit edessä vielä, että saadaan se piikkipaikka tästä alemmasta loppusarjasta. En nyt sitten tiedä siinä ylemmässä loppusarjassa, että mikä siellä sitten on. Onko se Veiterä vai Narukerä? Jipsis ei ainakaan vielä ole. Tällä hetkellä IFK on 2. Joo. Mutta tasasta vääntöä siinä ylemmässäkin jatkosarjassa on. Nyt tulee jäähy. Nyt tuli jäähy, se tulee Numero 19. 19 Samuli Sakko. Käydään kuuntelemaan Söderbergin tuomioon. Onks koukkaaminen? Tai kiinni pitää. Kiinni pitäminen. Jompikumpi. Kenttäkulutus se meille kohta kertoo. Larsson, Nuström, vedä siitä. Hyvä syöttö. Hyvä torjunta. Hyvä torjunta. Aika pieneen kulmaan Joo. menee. Ylös kun olisi vetänyt, olisi voinut mennä. Joo, ja vielä kun iso maalivahti. Niin... Koukkaaminen siellä. 10 minuuttia. Samuli Sakko syy koukkaaminen. Vihreän-valkoisella bändyjengillä 1 pelaajan ylivoima päällä ja muuta kuin hönköä pesää vaan vielä tässä 20 minuuttia vielä tätä
Ei voi enää sanoa jännitysnäytelmää jäljellä, vaan 20 minuuttia peliaikaa jäljellä. Tiusasen Aatu. Vaapalainen, hyvä syöttö Tiusasalla. Hyvä yritys, hyvä yritys. Ja kun Tiusanenkin on näitä nuoria pelaajia. Kyllä, Oulusta tullut täksi kaudeksi tänne. Vanhaa seuraa vastaan pelaa. Hyvä katko. Se oli Svennas. Vaakkonen lähtee rakentelemaan sieltä Kettuselle. Kettunen tavoittelee Kaivolaa. Tämän Olssin puolustus hoitelee kuiville niin sanotusti. Peli edelleen tuossa käväisi keskikentällä ja ollaan jälleen tuolla Akilleksen puolustusalueella ja sieltä uusi yritys. Juki Nyström ei suoraan sinne vastustajan lapaseen niin sanotusti ja Donk sieltä lähtee. Ei voi. Tuosta vähän se antaa. tuli helposti kyllä. Joo, nyt kampitus tulee. Se on Dante Lindblad, joka saa jäädä. 29 Dante Lindblad kampitus. Nyt meillä on jälleen on tasalukemissa nämä sitten siellä, kun molemmilla joukkueilla yhdet miehet jäähy penkillä. Ollaan jälleen kerran tasalukemissa kenttäpelaajien suhteen. 22 lyö suoraan siihen. Pesosen Antti veti suoraan vihreä-valkoiseen muuriin ja sieltä vihreä-valkoinen jengi lähtee sitten ylöspäin Kaivolan johdolla. Laakkonen tulee loistava. Kun olisi ollut Nuuströmi hyvässä paikassa tossa. Jälleen Larsson. Larsson on ollut pirteä pelaaja tänään. Kyllä, ja paljon pallossa. Joo, paljon pallossa joo. Kuoppalainen vetää sieltä. Painetta vaan sinne. Hyvä yritys oli. Joo. Nyt tuli nopea, mutta jälleen Irtamo siellä pallon edessä tai alla. Kuoppalainen saisi siitä hyvän paikan vedettyä ja jälleen saman verran ohi kuin äskenkin. Hyvää painetta sinne Olsin maalialueelle. No niin, keltainen. Hyvä katko Huopalaiselta. Ja Helsingissä jälleen tapahtunut Botnia Kampparit. 28 minuuttia pelattu 2-0. Hirvonen siellä tehnyt Botnian toisen maalin. Nyt on pallojakin vähän enemmän siellä kentällä. Donk. Vapari. Pahasta paikkaa Vapari. Turpeenniemi siellä näyttelee käsillä, että muuri taaksepäin, että Hyvin Kaivola katkoo. joo. Ai. Akilleksen pallo. Tää on aika siisti peli ollut muuten. On joo. Ei oo mitään. Sieltä hyvä nosto Kaivolalle ja Kaivola. Erittäin hyvä syöttö. Ja Kaivola siellä tekemään.
Larssonilta nappisyöttö niin sanotusti. Pitkä kaaripallo Kaivolalle ja Kaivola laittaa 7. kerran Olssin maaliverkot tyttörille. 7-1 ja jälleen maalintekijänä 12. Iisakki Kaivola, joukkueen kapteeni. Nyt Veikka sanoo 15 minuuttia pelin jäljellä, niin voin sanoa, että tää on taputeltu. Kyllä tää alkaa olemaan taputeltu. Että 6 maalia on kuitenkin pitkä matka. Kyllä. Noihin minuutteihin saadaan. Joo. Fridolfsinilta hieman hukka syöttö. Näin. Olssin pallo siellä kulman tuntumassa. Lyhkäsellä lähettiin. Ei tuota tulosta. Uusi yritys. Olssilta ja noin se annettiin siinä. Donkon siellä pallon alla jakaa sen tänne. Sieltä se ei aina. Voin sanoa, että se meni kyllä leveäksi. Onko Olssin vapari? Donksen otti sieltä. Ei nyt ruveta peruttelee hei Akilles yhtään, nyt vaan loppuun saakka. Tämän hyökkäyksen katkaisi 19 Samuli Sakko. Ols pelaa alaspäin myös sitä. Donkkia haettiin. Dolko. Se menee ylärimasta ohi ja Akilleksen aika lisää. Akilleksen aika. Onko molemmilla joukkueilla yhdet aikalisät per peli? Joo, on käytettävissä kyllä. No. Siellä huoltaja Vireni jakaa lämmintä juotavaa pojille. Löydätkö syytä, miksi Akilles otti aikalisä? En osaa kyllä sanoa. Luulen, että jotain pieniä taktiikoita hiotaan vielä loppupeliin, kun peli on kuitenkin 6-1. Tässä voi harjoitella, treenata erilaisia variaatioita, vaikka alakerran lähtöihin. Kyllä. Mä ajattelin vaan sitä, että otti varmaan, kun ne Olssi painosti tässä nyt tämä viimeisen 10-5 minuuttia tossa. Päivän yleisömäärä 314, Akilles bandy Viikkaan. Päivästä Brixin Traktoria 114, Akilles bandy Kakkan. No, hyvin katkaisi Olssin puolustus. Tämän hyökkäyksen vuoron Niskala. No. Ols vapaari. No se antoi vaparin Joo, siitä. se Se katsoi sen hyödyn sitten noin pitkään. Kyllä.
Katsotaan sitten mitä Olssi. Lisäjohdosta peliaikaa lisätään 1,5 minuuttia, yhteensä lisättyä peliaikaa 3 minuuttia. Eli 13 minuuttia jäljellä tätä Päädyliigan ottelua täällä Porvoon perinteisellä pallokentän tekoja ja radalla, joka on lukemissa 6-1. Joonatan Irtamo ottaa jäähyn. Ottiko jäähy? Kyllä, Kampitus. kyllä. 10 Taitaa minuuttia. mailla jäädä vähän luistimiin. Niitä, joo. P-veli mä luulin, että se ei ota, että se pelaa 2 peliä peräkkäin, ei ota minuutteja. Sieltä se tuli vaan. No, oli vähän harmittava. No se jäi jo kiinni vähän siihen. Näin Akilleksella siellä 2 miestä jäähypenkillä tällä hetkellä, eli Olssilla nyt 2 miehen ylivoima. Ja hyökätään kohti Akilleksen maalialuetta. Ja jälleen Olssille pallo. Akilles pelaa numero 10, Joonatan Irtamo, 10 minuutin jäähysyön Kampitus. Akilles Kiio, Joonatan Irtamo, 10 minuutin Sydviisnin. Pääsee siitä lyömään, ei tulosta. Laakkonen otti sen pallon siitä. Kuopalainen menetti tuossa pallon. Paitsio. Nyt pitäisi pitää vaan pallo itsellä kerta. Mä veikkaan, että Akilles saa ton yhden pelaajan ihan just takas kentälle. Joo, Lindblad pääsee Joo, Lindblad takaisin. pääsee ihan just kentälle. Eli jääpallossa pitää tulla toimitsija päästämään sen vai? He taitaa ottaa sen ajan, niin ne tietää parhaiten millä sekunnilla pääsee pois, niin ne tulee aina päästämään tosta. Näin rauhassa Akilles pitää sitä palloa ja pelaa näitä minuutteja pois täältä. Nyt olisi ollut... Ei saa. Tiusanen ei saa sitä palloa, se meni pitkäksi. Ja näin Olssi lähtee 2 miehen ylivoimalla, korjataan, ei ole vielä ihan täyttä. 2 miehen ylivoimalla hyökkäämään kohti Akilleksen maalialuetta. Alas lähdetään hakemaan. Akilles menettää sen pallon tuolla sivurajalla, mutta Akillekselle siitä se pallo tulee. Ja nyt taitaa olla Akilleksella yhden miehen vaje enää. Kyllä, pääsi Lindblad takaisin kentälle. Irtamo pääsee enää varmaan minuutiksi kentälle sitten, kun hänen aikansa on täynnä tai 8. Siellä tavoiteltiin Tatu Ruotsalaista 88, mutta tuloksetta. Ja näin kotijoukkueelle jälleen pallo. Karlqvist sen siinä jakelee Larssonille. Larsson voimakkaasti kohti Olssin maalialuetta. Sinne kulmaan, vasempaan kulmaan nimenomaan. Yritti varmaan hieman kulmaakin tuosta. Nyt tuli Olssin kaverilta ihan sokkosyöttö. Nyt kun tässä on vajaa 10 minuuttia enää jäljellä, Veikka, niin kelle antaa sitten Akilleen parhaan pelaajan palkinnon? Nyt oli paha kysymys, mutta melkein tuonne hyökkäyspään joko Kettunen tai Kaivola on ollut tänään hyviä molemmat ja tehnyt maalit, niin sinne. Joo. Tai sitten alakertaan tietenkin Dante Lindblad tänään 0+3 saanut syöttöpisteet kulman annoista, että sielläkin olisi hyvä vaihtoehto yksi.
Kyllä. Ja tuli Kolssin kulma. Joo. Taitaa olla kolmas kulma. Joo, kyllä mä varmaan, no, Lars on pelannut kans hyvin ja itse asiassa Irtamokin on pelannut hyvin. Kyllä, molemmat on pelannut hyvin. Mutta mehän ei niitä jaeta, me jaetaan vaan meidän kesken. Kyllä, kyllä. Ja Olssista en osaisi sanoa. Olssista on kyllä pelannut hyvin numero 88, Tatu Ruotsalainen teki maalinkin. Joo, niin, joo. Se voisi olla yksi vaihtoehto. Me jäädään sitten kuuntelemaan, kun tämä ottelu on loppu, ketkä ovat parhaita pelaajia. Akillessa niitä aina tunnollisesti jakaa ja se on hienoa, että jaetaan niitä parhaan pelaajan palkintoja. Näin Lempinen laittaa sen vuoren varmasti tuon oranssipallon peliin ja näin Akilles lähtee ylöspäin. Kyllä se vaan tai vielä vaan sinnikkäästi vaan karvaa tuolta ylhäältä toi. Ja nyt tuli pallon menetys siinä. 25 Pitsink. Mitäs siellä nyt tapahtuu? Mentiin tonne kuolleeseen kulmaan. Ei vielä osaa katsoa tuosta kuvaruudusta. Se on Akilleen pallon ilmeisesti pelaajista päätellen. Kyllä. Akilles sen pallon sieltä otti itselleen ja Kettunen lähtee vuorostaan rakentamaan ja syöttää aika huolimattomasti ja Olssi saa siitä kulman. Huhhuh. Ei. Tommosia ei saisi tulla. Ei saisi tulla tommosia. 5. kulma Olssi. Olssin kulmavoitti. Luotaankin kuudelta. Ols. Huona loppuun. No niin, Olssin 5. kulma. Katsotaan kuka sieltä lähtee lyömään. 22. Oliko 22? Pesosen Antti. Kyllä, ja hienosti Akilles saa estettyä lyön. Lempisen pitkä pallo. Tuleeko Kaivola tai korkea, sanotaan nyt näin. Kettunen sen sieltä kaivoi. Hienosti syöttää Friedels, joo. Ei tulosta tällä kertaa. Taas vähän lipsahtaa toi Lempisen heitto liian korkeaksi. Joo, ja sit hänellä on tapana, jos ei löydy hyviä avauspaikkoja, niin sitten heittää vaan semmosen kynttiläpallon. Mikä okei, eli nimi on kynttiläpallo. Toikin Kyllä. on hyvä tietää tässä tulevaisuudessa. Kyllä. Hyvä veikko. Tippuu tuohon keskelle. Joo. Ja siitä saa sitten alkaa pojat taistelee, kuka sen saa. Rindeltä hyvä syöttö sinne oikeaan laitaan. Siellä painimassa Kettunen saa kotijoukkueelle vapaa lyönnin ja Kaivola sen nopeasti sieltä peliin iskee. Levitetään hieman tänne peliä Huoppalaiselle. Huoppalainen siihen Lindbladille. Nuuströmi päästää sen Larssoni alhaalla. 3 minuuttia vielä jäljellä tätä Pändyliigan ottelua täällä perinteisellä keskuskentän tekojaradalla. Siellä taisi olla paitsi. Tosiaan hyvä yleisö, kotijoukkue taistelee seuraavan kerran täällä perinteisellä keskuskentän viheriellä perjantaina 7.2. helmikuuta siis kello 19.00. Jos tosiaan ette pääse tänne paikan päälle, niin avatkaa tämä Itäväylän striimi. Sieltä voitte sitten katsoa kotisohviltakin tätä ottelua ja kannustaa näin vihreä-valkoista bändijengiä kohti kevään finaaleja mitalliotteluita. Ravintolassa maistui palkitsee kotijoukkueen jääkäisimmän pelaajan Laura Tänään Akilleksen jääkäisin pelaaja numero 29, Jantte Lindblad.
Spelarci partire il premiero di Luula si trovano Hemaare, Lukasenko, Luulas ja Killes Iva, Luula, Kiviu, Dante Lindblad, Juutari Luula. Oulussa kulmalyönti. Kulmalyönti ja se on 10. kulmalyönti kotijoukkueelle, eli nälkäisin pelaaja tänään kotijoukkueesta 29 Dante Lindblad. Ja Akilleen kulma ja sitten taas Veikan kanssa katsotaan täältä kelle tuo syöttö, kulmasyöttö on tarkoitus antaa. Tulisiko tällä kertaa Kettunen sen sieltä täräyttää päin. Ja Kaivola lähtee sen kaivamaan ja syöttää pitkän syötön alakertaan Karlqvistille ja Karlqvist siellä tänne Laakkoselle ja parisen minuuttia aikaa tätä Päädyliigan ottelua jäljellä. Ja paitsio, Akilleksen paitsio. Premieras Uudella Osiosignaan. Akilles kärkikysymyksessä kystäisitsee tänään numero 29 Dante Lindbladin. Akilles tämän Detroitin premieran numero 10 Dante Lindblad. Tolppa oli joo. Hyvin Oulu tsemppaa vielä loppuun saakka ja tätä todella 2 minuuttia enää jäljellä minun laskujeni mukaan, kun Kettunen vie palloa. Mailan lyönti ja vapaa lyönti siitä. Joo, vapaa lyönti kotijoukkueen Akillekselle. Ai. Kaivolaa Kettunen siinä yritti tavoitella, mutta 21. Akseli Niskalaisen siitä katkaisi ja pitää vieläkin palloa itsellään ja jakoi sen alakertaa ja sieltä Oulu pitkällä kaaripallolla ja paitsio. Dolk on paitsiossa. Minusta kaveri 9 on pelannut tänään. Ei ole pelannut niin hyvin kuin edellisen kerran Porvoossa, mutta se on vaan minun mielipiteeni. Tiusanen näppärästi ja sieltä, hyvä veto ja ottaa 11 kulma kotijoukkueelle. Näin. Laakkonen sitä kulmaa sinne antamaan ja sitten jälleen Veikan kanssa täällä katsellaan, kelle tuo kulmalyönti tulee. Eli ottelu ilmeisesti päättyy näihin lukemiin 7-1 ja aika hienoa tommonen lopetus, että ei lähdetä edes tekemään. Joo, se on reilun pelin henki. Veikka, kiitos tästä. Tuutko joskus toistenkin? Jos vaan tilaisuuden saan, niin kyllä tulen. Kiitos jos paljon. et joudu tolppien väliin. Näin, hei, kyllä. Oikein hyvää lauantailla jatkoa sulle ja hyvä yleisö siellä sohvien äärissä. Itävällä Stream toivottaa teille oikein rauhallista ja onnellista lauantailla jatkoa. Ei mitään muuta kuin viikon päästä taas eettereiden ääreen ja jatketaan tätä showta. Me onnittelemme kotijoukkueen Akillesta hienosta voitosta. 7-1 Shuet. Kiitos, näkemiin. Hei. Kiitos, moi. Dante Lindblad, Johansson, valtiot odottaa.